No niin, aloitetaan lehdistötilaisuusottelusta Seagulls Corey Koriheista paikalla Casey Benson. Casey, your thoughts about tonight's game? Credit Helsinki. Played well tonight, shot the ball well. We got down obviously at halftime, fought back in the second half, and then just got too far into a hole. Thanks, if you pass Mike to the other end. Sami Tahvanan ensimmäiset liigapisteet. Onnittelut siitä. Kiitos paljon. Mietteet illan pelistä. Vähän oli, tuntui, että oli koko joukkoja vähän semmoinen fiilis heti alussa, että oli vähän semmoisia starttiongelmia loman jälkeen, mutta sitten tuntui taas, että siinä toisen erän lopussa alkoi semmoinen joukkohenki löytymään taas, se tuntui, että alkoi se oma peli kulkemaan ja sitten kaikki tuli aina hyvällä energialla kentälle, niin sillä se peli lähti käyntiin ja voitti tuli sitten. Kiitoksia. Lehdistöllä kysyttävää pelaajille. Thank you, gentlemen. Kiitoksia. No. Hei, saisi kysyä vielä? Ei enää pojilta. Jätkät on vapautettu. Jatketaan herrojen päävalmentajien kanssa. Jaro Nikula, miettii tilan pelistä. No, vastus oli todellakin niin hyvä, mitä tiedettiin sen olevan. Ja kyllähän me nyt jonkun aikaa taisteltiin, siis erittäinkin hyvin. Kolme jaksoa taisi olla, olisiko neljän jakson alussa ollut vielä. Aina sinihimilliset numerot, mutta totta kai nuo virheet painaa heti alussa. Alussa meidän pinnamies saa 2-3 virheet eka kyppiin, niin oli pakko istuttaa, mutta no, toi Seagulls on noin kova, ei siihen mitään. Että tuommoisena heittopäivänä vähän kommunikaatiovirhe, että ne on kokeneet kaverit, ne rankaisee heti. Että se on noin paljon parempi joukkue kuin me. Ei ole sen enempää tätä peliä. Kiitos. Jussi Laakso, miettii tilan pelistä. No alku oli aika lailla semmoista, mitä vähän ehkä uumoiltiinkin. Mun pitää vaan muistaa se, että esimerkiksi viime viikolla meillä oli noin 30 minuuttia kontaktissa pelaamista, kun oli pieni joulutauko ja kuitenkaan ei voitu aloittaa heti ihan hirveällä höykillä, niin siihen nähden niin kun, totta kai se on vaikeeta lähteä pelaamaan tämmöisen sarjan pelejä. Se ei näyttänyt ihan hirveän hyvältä ekalla kympillä, mutta sen jälkeen me saatiin mun mielestä otetta tästä pelistä ihan kivasti ja niin kuin vaikka Korihait tuli tuossa kolmannen loppupuolella niin kuin 10 pisteeseen, niin ei ollut sillä tavalla hirveätä huolta kuitenkaan. Et mun mielestä pelaajat teki taas hyvän ammattilaisen työn ja nyt me ruvetaan keskittyä sitten maanantain Kouvot-otteluun. Kiitoksia. Lehdistöllä kysyttävä. Näytän vielä kerran sinulle, et todennäköisesti tiedä, mitä Tuukan kantapäälle tapahtuu. Tärähti aina.